No niin, tervepä taas. Nyt on kello vähän yli 10 lauantai-iltaa, tässä eletään. Tällaista keliä ja lunta tulee. Maa on valkoinen. Joo, se enteli, kun sieltä kaupungista läksi. Siinä villasuussa, niin sillä on jo valkoisen satamisen. Yhdessä vaiheessa niin lakkasi tuota. Se onko uudestaan? Nyt tulee ihan kunnolla. Onko se, katsot, onko se pakkasen? Hiukan pakkasen puolelle. Noin puolisen astetta. Ei ihan astettakaan. Nyt täytyy ne talverenkaat sitten laittaa. Ei tässä muuta. Moikka.